Hei, minä olen Jutta Schneider, mutta olen Jutta Schneider. Ai niin, puhun jo, vai mitä? Terve. Minä olen Niemi Ansinen. Olen suomalainen. Minä asun Vantaalla, mutta olen työssä täällä Vantaalla Mannerheimin tiellä. Olen tukki. Moi. Minä olen jokin. Minäkin olen suomalainen. Tämä ihana mies tässä on Anna Jokela. Me asumme yhdessä Suomessa. Minä olen siis Karla Söder. Opiskelen Haakaopistossa. Se on Haakaopisto. Joskus olen myös työssä Haakaopistossa. Puhun hyvin ruotsia, englantia, saksia ja venäjää ja vähän rantsia. Kuka saksalainen sinä olet? Missä Vantaalla sinä asut? Mitä sinä opiskelet? Yliopistossa. Miksi sinä opiskelet suomea? Haakaopistossa. Ketkä täällä puhuvat jo vähän